voimme yhdistää valintatyökaluja ja sillä saada aikaiseksi monimuotoisempia geometrisiä muotoja. Aloitetaan valitsemalla suorakulmavalinta. Minulla on yhä sama työkalu valittuna. Jos pidän vaihtonäppäintä alhaalla, näemme, että kuvakkeen yläpuolelle tulee plusmerkki, mikä tarkoittaa sitä, että voimme yhdistää eri muotoja. Komentonäppäimellä ilmestyy taas miinusmerkki, joka tarkoittaa, että voimme poistaa tästä muodosta neljän. Valitsen ellipsityökalun ja valitsen vaihtonäppäimen. Ja yhdistelen tällä tavalla eri muotoja. Valitsemme ei mitään ja luomme nyt avaimen reiän. Aloitan ellipsityökalulla. Valitsen sen jälkeen suorakulmaisen valinnan ja yhdistän. Täytän nyt sisällön. Voin tehdä myös toisinpäin. Mutta ennen sitä luon uuden tason. Nyt minulla on ylempi taso valittuna, eli valkoinen on siellä alempana taustalla. En halua täyttää tätä sisäpuolta, vaan haluan täyttää kaiken muun, eli valitsen käänteisen. Eli nyt en ole vielä valinnut käänteistä. Minulla on kieltokuvake. En voi tätä aluetta täyttää, mutta kun valitsen käänteisen, niin se onnistuu.